en ole koskaan nähnyt itseään hirveän niin kuin modernina ihmisinä. Ja sen takia musta oli epäluontevaa esittää mitään niin kuin nykypoppia esimerkiksi. Ja mä halusin tehdä levyn, joka kuulostaa vanhalta, olematta kuitenkaan vanhanaikainen. Ja sen takia kuitenkin piti tuoda jonkinnäköistä niin kuin nykyaikaa siihen mukaan, niin päätettiin ottaa uusia kappaleita tai myöskin muiden levittämiä kappaleita, joista sitten tehtiin omat versiot, jotka yritettiin saada kuulostamaan mahdollisimman autenttisesti 50-60-luvun taitteiselta musiikilta. Itse asiassa kappaleet ovat vuodesta 1983 viiva nyt. Sitä aikaväliä, ja se oli ihan vaan sellainen idea, mikä syntyi siitä, että mä oon 83 syntynyt. Niin siltä aikaväliltä valittiin suomalaista pop- ja rock-musiikkia. Ajan sävel levyn nimi syntyi myöskin yhteistyössä ja yhteismietinnässä. Ajan sävel oli itse asiassa aikoinaan tällainen musiikkilehti, josta sitten tuli tämä idea, että se liittyy kivasti tähän, kuin myös se, että ajan sävel sopii niin monen, ihan sama mistä kulmasta se tarkastelee, että uusia kappaleita, joita on sovitettu vanhanaikaisesti, tai sitten ajan sävel voi myös se, että se on sen menneen ajan sävel. Se on hyvin monipuolinen liikkuvainen, ehkä jokainen löytää itsenään sitten sen merkityksen. Tämä levitysyhteistyö Universalin kanssa syntyi sillä tavalla, että hyvä ystävä Valtteri Tynkkynen, jonka kanssa olen nyt parikin vuotta puhuttu yhdessä coverbändissä muun muassa ja teatteriprokkiksissa, niin ruvettiin vaan vähän vakavammin puhumaan asiasta ja sitten yhdessä käytiin siellä ja hän esitteli mulle ihmiset ja näin. Ja kaikki on mennyt niin nopeasti ja niin yllättävän helposti, että ei niinku välttämättä ihan itsekään tajua, että mitä kaikkea tässä on tapahtunut näin pienessä ajassa. Jos oikeutta enemmän vain nähdä saan, voin verhoutua paikkaan lumen valkeaan. Mutta jos maailma jatkaa pimeän matkan taivallusta, ylläni on surupuku, ja surupuku on musta. Mä näen musiikin melkein harrastuksena, josta on tullut työ. Että se on, sitä on niin kiva tehdä, on sitten laulamista tai soittamista tai mitä hyvänsä, mitä siihen kaikkeen kuuluu, niin se on niin mukavaa, että mä en koskaan nähnyt sitä niin kuin työnä, mutta onneksi siitä on tullut työ ja ansaitsen sille elanton ja se on todella tärkeä ja hyvin tärkeä osa mun elämästä, ilman jota mä en nyt voisi elää. Levyn tunnelma on vanhahtavaa hyvällä tavalla. Oldi meininkiä alusta loppuun saakka. Idea, mikä myöskin toteutettiin mun mielestä hyvin, on se, että se on niin kuin ote joltain menneeltä vuosikymmeneltä. Jotenka en osaa sanoa, että mihinkä tunnelmaan, mihinkä päivään aikaan, mihinkä seuraan. Tämä voisi sopia, että jokainen löytää sieltä sen oman lempikappaleensa ja sitten kuuntelee sitä vaikka autossa, että sekin voi olla jo hyvää.
mut tekee onnelliseksi jossakin asiassa onnistuminen. Työ on mulle hirveän tärkeää. Välillä se on liiankin tärkeä osa elämässä, että ei osaa rentoutua eikä löydä enää aikaa niin kuin omille puuhille. Mutta toisaalta mä oon miettinyt, jos se tekee mut onnelliseksi, niin olkoon se sitten se. Tää levy on ihan mua itseäni, niin aidosti kuin vaan voi olla. Ja mä oon eniten levyyhtiöllä siitä kiitollinen, että ne on myöskin antanut mun olla juuri sellainen kuin mä haluan olla. Eli ei ole väkisin tunnettu mihinkään semmoiseen muottiin, mikä jotkut trendimittarit saattaa näyttää sinne tai tänne päin. Että mä oon tässä saanut olla ihan omaa vanha-aikainen, mummo tuperattu itteni. Sen saisin kotoamaan, vaikka maailma eteni polvistuisi sen